Oli hyvä peli meiltä mun mielestä kaiken kaikkiaan, että vähän ei ehkä jänne kestä ihan koko peli vielä, mutta kuitenkin ollaan menossa koko ajan niin oikeaan suuntaan, että se on hieno nähdä. Totta kai kolme pistettä olisi ollut tarjolla ja se olisi ollut aika mellevä ottaa tosta, mutta kaksi on kuitenkin voitto, niin se lämmittää mieltä kyllä. No eka erä oli tosi hyvä, että sitten mä en tiedä mitä siinä tapahtui erätaululla, oli vähän huonompi toinen erä ja kolmas erä oli taas hyvä taistelu meiltä, mutta vähän harmittaa se, ettei saatu kolmea pistettä, se olisi ollut tarjolla, mutta ei vaan saatu sitä. Siinä kaveri pääsi peliin tosiaan vähän paremmin siinä tokassa erässä, niin miten sä näit sen tilanteen, että lopahtiko siinä vähän se oma pelaaminen vai alkoiko kaveri vaan pelaamaan sitten pikkusen paremmin? Kyllä se oli meidän vika, että se kaveri pääsi siihen mukaan. Että aika rikkonainen erä oli se toinen. Vähän sen piikkiin menee. Tossa kuitenkin hyvä taistelu siinä mielessä, että yleensä tommonen, jos kaveri pääsee ihan lopussa tasoihin, niin se saattaa helposti jatkoajallakin sitten kääntyä sen joukkueen hyväksi, mikä sieltä takapäin rinnalle on tullut, niin hyvin taistelitte kuitenkin. Joo, siinä tehtiin hyvää työtä alivoimalla joka ei, ja tiedettiin, että me otetaan se ylimääräinen piste myös. Kai toi harmittaa, että ensin niinku tapetaan 4 minuuttia pois kaveri YV:stä ja hirveätä taistelua, ja sitten ne pääsee vähän niinku vahingossa tekemään sitten tasoituksen, mutta sitten kun jatkoajalla tolleen hoitaa Jirepäällä semmetin hienosti sen alivoiman siinä ja pakit kanssa, että et niin totta kai se antaa lisää voimaa ja sitten tolle, että ei niinku kuitenkaan romana sit se homma, vaikka kaveri tulee tasoihin, vaan niinku mennään eteenpäin ja otetaan voitto vielä, niin se on niinku hieno nähdä. Ihan komea maalin saitte siinä värkättyä. No joo, kiekko meni viivaan ja Essi näki hyvin mut siellä päädyssä ja antoi sinne suoraan ja Jere oli uinut siihen keskelle ja mä vilkasin jo vähän etukäteen siihen ja Jere oli ihan yksin ja pääsi antaa siihen ja Jere aika kylmän viileästi yleensä noista laittaa, niin se oli oli ihan hyvä maali. Eli pääsit siinä iskemään sitten sen ratkaisumaalin, niin kerros vähän siitä tuli 2-1 ja päätit sitten itse laukoon. Joo, no se pakki pelasi hännikäisen ihan täysin pois siinä, niin päätin kokeilla. Sitten se veskari ei suostunut ottaa sitä kiekkoa kiinni, sitten se meni sinne. Aika komea maali ja varmaan tuntuu aika hyvältä tehdä tommosessa kohtaa sitten se voitto. Totta kai jatkoaikamaalit on aina tärkeitä joukkueille ja siitä saadaan se ylimääräinen piste, niin se on aina iso maali. Seuraavaksi nyt tulee sitten jo seuraava matsi perjantaina, eli ylihuomenna. Muutenkin tässä on nyt tämmönen kotipeliputki, niin pitääkö sellaiseen valmistautua jotenkin eri tavalla kuin se, että mentäisi normaaliin kotivierasrytmiin? No ei siihen eri tavalla pidä valmistautua. Totta kai sit pitäisi olla meille etu, että me pelataan kotona monta peliä nyt loppurunkosarjaa ja siitä pitää napsia pisteitä, että jos mietitään tuonne playoffeihin ja sehän kuitenkin meillä on niinku ihan ykköstavoitteena tossa, että silleen sitten on väliä, että onko se viimeinen playoff-paikka vai siitä pari pykälää ylöspäin, niin jos me sinne mennään, niin mä luulen, että me ollaan aika kova jengi siinä vaiheessa. Kokemusta kuitenkin sen verran on ja nuoruuden intoa kuitenkin, niin siinä on kaikki palaset kohdillaan, jos ja kun sinne asti mennään. No nyt toki vaan ei tarvi matkustaa ja kotiyleisö, niin pistetään parasta pöytään ja otetaan ne voitot viikonloppuun.